No niin, nyt ollaan sitten AI-merkeissä lounaalla. Kalle kutsut mut tähän mukaan ja mä ajattelin, että kiva tavata teitä ja Kalle pyysi, että mä voisin vähän kertoa mun omasta AI-matkasta eli tekoälymatkasta teille tässä lounaan merkeissä. Ja mun oma matka alkoi vuonna 2022 joulukuussa, kun ChatGPT julkistettiin. Se julkistettiin marraskuun lopussa, mutta mä itse aloitin joulukuussa tekoälyn aktiivisen käytön. Siitä eteenpäin mä olen kyllä käyttänyt tosi paljon aikaa YouTubessa ja webinaareissa ja näiden toimittajien eri tilaisuuksissa, mutta ehkä eniten olen käyttänyt aikaa siihen, että mä olen itse yrittänyt omaksua ja opiskella näitä ohjelmia ja ohjelmistoja. Tällä hetkellä mun aika menee aika paljon agenttien kanssa toimintaan ja selvittämiseen. Samoin tietoturva koko ajan tuntuu olevan tärkeämpi, varsinkin yritystoiminnassa. Mä ajattelin tässä lounaan aikana kertoa teille vähän mun omia kokemuksia ja vähän vinkkejä, joko teidän henkilökohtaiseen tekoälyn käyttöön, tai sitten jos olette mukana yritystoiminnassa, niin minkälaisia asioita siellä jatkossa sitten tai nyt voitaisiin ottaa käyttöön. Tervetuloa mukaan. Kiitos Kalle, että kutsuit.